Tänään on pizzaperjantai. Meidän mielestä oma tekemä pizza on vaan maailman parasta ja me tehdään sitä aika usein. Nyt minä haluan jakaa teillekin sen ohjeen. Ekana tehdään tietenkin pizzataikina, että se ehtii sit kohoamaan kunnolla. Ja siihen tarvitaan vettä, vehnäjauhoja, hiiva, suolaa ja vähän öljyä. Ensin sekoitetaan hiiva kädenlämpöiseen veteen. Sitten pistetään sinne vähän suolaa. Sitten voi lisätä vähän oliiviöljyä. Ja sen jälkeen pistetään sitten vehnäjauhoja. Ensin sekoitetaan lusikalla ja sitten myöhemmin vielä vaivaten. Ja lopuksi vielä vähän öljyä lisää. Sitten kun taikina on valmis, niin se jätetään kohoamaan liinan alle. Suomessa ei ole oikein tarpeeksi makeata tomaatteja tomaattikastiketta varten, niin me tehdään se tosta muttitomaattimurskasta. Se kaadetaan kattilaa. Laitetaan levy päälle. Ja sekaan tulee öljyä, tomaattipyrettä, pippuria ja suolaa. Ja pari basilikan lehteä. Sitten kun se on valmis, niin se jätetään jäähtymään. Mie teen ihan margariittapizzoja, joissa on kirsikkatomaatteja, mozzarellaa, juustoraastetta ja basilikan lehtiä. Ja Simolle tulee myös aurajuustoa ja sipulia. Illan tullen taikina on kohonnut jo kunnolla ja meillä onkin kaikki täytteet ja muut kivasti jo valmiina, niin nyt enää muotoillaan pizzapohjat ja täytetään ne. Tästä meidän taikinasta tulee 8 pyöreitä pizzaa ja minä ensin pyörittelen niitä vähän vehnäjauhossa ja sitten venyttelen ja muotoilen tohon niinku ikään kuin ne reunat. Ja lopulta siitä muodostuu sitten tommonen kivan pyöreä pizza. Sitten pistetäänkin uuni päälle, 250 astetta. Ja pellit kannattaa jättää uuniin, jotta niistä tulee kuumat. Sitten uunin lämmetessä täytetään pizzat. Ja ensiksi pohjalle tulee tomaattikastiketta. Sitten pieni liraus oliiviöljyä. Sitten tulee juustoraaste sinne pohjalle. Sen jälkeen ne omat täytteet mitä haluaa ja mozzarellaa sitten siihen pinnalle. Sitten pizzat meneekin uuniin paistettaviksi. Ensiksi kannattaa laittaa semmonen 5 minuuttia ja sitten kun kääntää ne pellit, niin heittää samalla sinne sit basilikan lehtiä. Sitten vielä muutama minuutti paistoa ja sitten ne onkin valmiita. Sitten onkin aika päästä syömään. Ja hei, viettäkää työkin tänään vaikka pizzalauantai.